Uskoa siihen, että teillä on kuntoa, taitoa ja muita henkisiä ominaisuuksia, jotka vaaditaan LVC:n läpäisyyn. Jos me nähdään, ellei se nyt tossa Mietitään, että kummalla radalle lähtee. Kaksi minuuttia menty, vielä on hyvä fiilis. Mä oon kärkenä tai ottamassa noin mitä tarvii sitä edestä pois, niin kartturi saa kulkea rauhassa. Joo, tosi rauhassa. Tää me olisi löydetty ilman tätä telttarakennelmaakin, mutta se edelliseen olisi pitänyt olla ykkösellä. Jahas, kakkoselta kolmos. Kiitos. Aivan loistavasti. Hikistä hommaa, mutta hyvin ollaan pärjätty. Se eksytään tällä kertaa. Vähän liian aikaisin ottaa rastit. Kompassia kalibroidessa. Ihan hyviä, kivasti on mennyt. Pikkuhiljaa pääsee suunnistuksen makuun. Äsken joku, mikä se oli? No nyt ainakin hyvä juttu on se, että nyt tässä vähän on pientä tuulevirettä, niin sitä arvostamme kovasti. Vaikka ötökät ei huomaakaan, että täällä on tuulevirettä, mutta... Eiköhän me toi sorttia yritetä. Eiköhän kohta uimaan pääsisi, eiköhän? Pitää vaan laittaa askelta toisen eteen. Vähän pummattiin tuossa ykkösessä, että normaali virheet vähän liian aikaisin ruvettiin etsimään rastia.
Itikoita on, mutta onneksi löytyi tämmöinen puolitäydellinen hattu ja hältä tipahti matkan varrelle. Että... Tuon! Terveisiä pojille! Kotia! Vähän energiat voidellut, että huomaat lounastauon jälkeen jaksaa paattaa sitten. Mitä on? Kyllä sit 10 ja 11 ja sit katsotaan. Nautittu tästä rauhallisesta menosta. Joo. Vaihdellen. Se vähän aaltoilee. Äsken syötiin, niin nyt on taas kaikki hyvin. Puolilta päivinä on meidän ilta nykyään. Hei, meillä on Twin Turtlesien hyttyshattu. Me poimittiin se kyytiin. Ne tuli noit rastisorsilta. Ei oo totta. Ilmeisesti. Joo, me käytiin moikkaas niitä. Voi että. Ollaan pysytty kartalla siellä, missä on tarkoituskin ja Jalat on kivasti vesihauteessa ja aika jatkuvasti. Mitään pummeja ei ole kyllä tehty, että ollaan aika suoraan menty. Eilen tosi oltiin 3 tuntia aivan tiellä tietämättömillä, mutta me löysimme itsemme erämaasta. On se aikamoista suunnistamista. Raskas päivä tänään. Tultu Vitoselta, niin on ollut vähän ylämäkeä. Mut aivan upea paisema. Et kyllä kannattaa. Rauhallisesti ja tasaisesti. Suunnistus on sujunut hyvin ja levätä ja syödä pitäisi vähän enemmän. Huomenta päivää. Huomenta. Moi.
Se oli just siinä Jyrkänteen vieressä. On ollut kovin kuluttavaa, että niin kun jalat koko ajan pyörii siinä, niin se tekee vaurioita tuolle jalkapohjalle. Katsotaan, saadaanko kuntoon. Muuten mennyt ihan hyvin. Ei ole ollut kauhea vauhti. Me ollaan niin sakelin väsyneet, että nyt me tulkitaan itsemme mivyyn. Nyt mennään Ville saman teetsin meille joku kätkä. Ei nyt tulla yhtään. Se on ihan sama, niin mennäänkö mieluummin varjon puolelle kuin tuon auringon puolelle. No niin, jes. Elpaillaan vähän teltassa ja katsotaan. Ei me lähdetään kotiin. Joo. On sitä, olisiko 11 tuntia tai jotain. Pitikö se tänne asti pystyttää tämäkin rasti? Hei, kello juoksee, me emme. Näinhän siitä. Komiat on maisemat ainakin. Reissun parhaat maisemat oli kyllä tänään. Ehdottomasti. Joo, ja me hukattiin siis täysin itsemme kartalta. Varmaan 3 tuntia mentiin, mutta mentiin suunnalla ja yhtäkkiä me ennen kuin me tajuttiin, että yhdestä järvestä saatiinkin, että hei se on toi, että aika läheltä sieltä Norjaa tultiin sitten rastille. Ollaan pohdittu matka-aikana suon merkitystä Suomen luonnolle ja ihmisille, ja sehän on hieno asia, mutta yhdessä asiassa se on kyllä hyvin haitallista. Nimittäin suunnista ja mielenterveydelle. Sillä ei ole ollenkaan hyviä vaikutuksia. Etenkin tuossa 5-6 välillä, niin siellä ehkä ihmisen sielusta kuoli pieni pala sinne matkan varrelle. Kyllä se sitten kasvaa takaisin. Pienistä paloista. Näin komeissa maisemissa pääsee sitten paikkaamaan. Meinaat, että hauras on suunnistajan sielu. Joo, ihan hyvä päivä, kun sai vähän nukkua. Niin. Ja jalat sai huilia viime yönä. Niin. Joo, no pitkä päivä oli, että tuntui tossa joku 5-6 kilsaa sitten, että selvitäänköhän tänne asti, mutta kyllä me sitten sieltä vaan taaperettiin. Päivän tavoite saavutettu. Kyllä, sanotaan, että oli viimeiset kilsat aika tiukkoja, että aika selkeästi jouduttiin vähän vauhtia tiputtaa ja
mutta mä varsinkin menisin hyytyä siitä. No, sit mäkin hyydyin. Nyt jalat tarvitsee pikku huollon ja levon. Tavattu hienoja ihmisiä, nähty hirvittävä määrä kahlaajia, mitä ei koskaan näe Etelä-Suomessa. Me olin ihan fiiliksissä siellä jo suolla. Ja mä olin, on ihan älyttömän raskas. Mutta on siinä ollut hyviäkin hetkiä. Enemmän hyvää kuin huonoa. Niin, kyllä. Viimeinen tää hereilläoloaika oli vaan aika raskas. Niin. On nyt 7 tuntia 15 minuuttia putkeen juosta. Se oli 20. Hieno reissu. Hienot kisat on kisaorganisaatio tehnyt kerta kaikkiaan. Tuo oli Jekku, tuo erilaiset ratavaihtoehdot ja se oli mehevä ja kerta kaikkiaan upeata luontoa. Tuo Kaldoaivin ylängöt ennen tuolta Paljakat oli upeita ja nähtiin jotain, mitä ei ole telkkarissa koskaan nähnyt. Niin luokkaa 500-1000 poroa yhdessä laumassa. Viimeinen rasti häämötti. Aikamoinen reissu kävellä. Maksimi on mitä meistä nyt irti sai tänä vuonna. Täällä kuulee, ei ole hyttysiä enää. Se onkin syötetty niitä aika hyvin. Reissu lähti nousujohteisesti, mutta kyllä se reissu ja lopulta lämpötila hyödytti. Hienoja maisemia kyllä, aika vaihtelevaa. Välillä tunturia ja kivikkoa. Ja pari suota. Joo. Täydellistä. Mut siis täytyy kehua, Minttu jaksoi painaa niinku kovaa pikamarssia, että sormi pois sijoilta kaikenlaista. Silti löytyy jostain se voima. Viimeinen 10 kilometriä tietä pitkin oli ehkä pahinta. Silloin oikeastaan vasta niin kuin jalkoihin alkoi sattumaan oikein tosissaan. Olihan se reissu. Semmonen matka erämaahan ja sielu. Oi. Voi veikkoset.
4 vuorokautta, 330 kilometriä takana. Mä en tiedä, miten se eskaloitui näin. Joo, mutta oli siis kyllä hieno reissu ja tosi kauniita paikkoja ja kiva oli pyöriä tuolla Kaldaikin puolella. Niin